No heippa kaikille! Ja terkut täältä Suomen Lapista. Meidän tämänpäiväinen tulkinta tulee täältä. Täällä on meidän kortit jo viritetty pöytään, mutta mä halusin ensin näyttää teille tätä fiilistä. Mä oon Inarissa. Täällä keskellä ei mitään. Erämaa mökissä. Ja mä käyn itse asiassa tuolla ulkona vielä, niin te näette vähän tätä ympäristöä, missä mä oon. Ihan huikeassa paikassa. Ja sit me lähdetään tämänpäiväiseen tulkintaan näistä energioista. Ihana nähdä teitä. Mut käydään ulkona eka vielä. Ihanat luonnon henget. Ja sit mennään sisään. No niin, ja sitten. Sitten lähdetään liikkeelle. Otetaan ensin tämä naisen voimapakka käyttöön. Ja sitten meillä on tämä Your Tarot Your Way. Tarotpakka sen jälkeen. Ja lähdetään liikkeelle. Tämän päiväiseen viestiin. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tähän hetkeen? Meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Mikä on se viesti? Vau, wow, luojatar, luomisvoima. Tee elämästäsi taikaa ajatuksillasi, tunteillasi, sanoillasi ja teoillasi. Sitten siellä on johtajatar, ylläri, pylläri, siellä on meillä leijonan energia. Näkyyköhän nämä kunnolla? Siellä on meillä leijonan energia, oma voima. Oma voima vahvistuu itsetuntemuksen myötä. Ole peloton. Ole peloton rakkaudessasi. Tämä on niin tätä leijonaportin energiaa. Äiti. Pyyteetön rakkaus. Rakkaudella ja myötätunnolla on itseäsi ja maailmaa muuttava voima. Ihan kuin voimakortti. Tämä on ihan kuin voimakortin, suuri arkana voimakortti, siis ihan kuin sen energia. Lisätietoa. Mistä tässä on kyse? Narri. Mistä tässä on kyse? Mikä tämä on tämä energia? Mikä tämä on? Lisätietoa. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Uuden syklin alku. Uuden syklin alku. Maailmakortti on siellä meillä ensin.
Sitten siellä on miekkojen ritari, paholainen, sauvojen ysi, lanttien kuningatar, rakastavaiset ja hirtetty. Ihan loistavaa. Eli tästä tullaan nyt uuteen sykliin. Just oli puhetta, että täällä on tämä tämän voimakortin energia noissa kolmessa. Siinä se on. Ensimmäinen kortti, mikä meille tuli pakan päältä. Huomenna on tosiaan leijonaportti. Sitten siellä on menneisyydestä sauvojen vitonen. Kyllä, se näkyy täällä pakan pohjalla jo. Tulevaisuus, maljojen kolmonen. Maljojen kuningatar. Maljojen kuningas. Vau! Wow. Ja se uusi sykli. Se on se oppiläksy. Loistavaa. Lähdetään katsoa tätä läpi. No niin. Tässä on kyse siitä, että sinulla on nyt tehtävää. Sulla on tehtävä. Se on jotakin, mikä luo sulle paljon hyvinvointia. Tämä on jotakin, mikä tulee ikään kuin täytäntöön tulevien 2 vuoden aikana. 2025 ja 2026 astrologiahan on asia, josta tosi monet astrologit puhuu, koska meille on suuria asioita tapahtumassa. Suuret energiat on liikkeellä 2 seuraavan vuoden aikana, koska 3 planeettaa vaihtaa näiden, siis 2025 ja 2026 aikana merkkiä. 3 planeettaa vaihtaa merkkiä. Se on tosi paljon. Ne on valtavan suuria planeettoja ja niin kuin ikään kuin kaukana meistä. Ja erittäin hitaita liikkeissään koskien sitä, että kuinka valtavan kauan niillä kestää, kun ne vaihtaa merkkiä. Eli kun ne vaihtaa merkkiä, niin se on iso juttu. Ja lisäksi ne vaikuttaa meihin niin kuin sukupolvittain. Sukupolvitasolla. Eli siellä on ensinnäkin Uranus, joka siirtyy kaksosiin, joka on ihan valtava muutos. Sitten siellä siirtyy Pluto ja Neptunus. Eli nämä kaikki 3 planeettaa, Uranus, Pluto ja Neptunus, niin ne siirtyy niin kuin maa- ja vesielementistä ilma- ja tuli elementti. Ja se siirtyminen alkaa joskus 2025 puolesta välistä ja jatkuu 2026 vuoden. Eli meillä on niin sanotusti aikaa kyllä. Mutta tätä meidän niin kuin tätä lineaarista aikaa on kyllä sinne vielä. Mutta mulla on silti niin kuin melkein sellainen olo, että koska täällä on nyt nämä meidän isot syklit, sekä kohtalonpyörä että maailma, niin koska on kyse niin isoista sykleistä, niin on myös paljon asioita, joiden täytyy tapahtua, jotta tämä kaikki voi tapahtua. Eli tässä on nyt uuden syklin alku. Uuden energian henkäys. Luojatar, johtajatar, äiti. Ja jos sulla on siellä jokin asia, joka saa sut tuntemaan olosi
Tämä on sauvojen vitonen. Vähän oudoksi. Niin, että sulle tulee niin kuin jollain lailla, miten mä nyt sen sanoisin, outo olo. Tai jos joku asia ilmaantuu sulle, josta sulle tulee sellainen olo, että sä oot niin kuin kokenut sen aiemminkin, niin suhtaudu siihen vaan sen tyyppisesti, että koska voimakortti, nyt tämä leijonaportin energia, tämä voimakortti on nimenomaan nyt ainoa, joka ylikirjoittaa. Mä oon puhunut siitä useasti. Se on nimenomaan se energia, joka ylikirjoittaa tämän devilin. Ja nyt se on meillä tässä hetkessä. Niin tällä voimakortin energialla suhtaudu siihen. Eli onpa mielenkiintoista. Ja sit vaan hoidat sen eri tavalla kuin aiemmin. Se on sitä, että sä oot päässyt siitä yli. Eri tavalla kuin aiemmin. Hirtetty. Jollain teistä on esimerkiksi voinut olla, koska meillä on täällä rakastavaiset ja sitten meillä on devil, niin tässä on parisuhteesta kyse, tässä on sen parisuhteen varjopuoli, tässä on sen valoisa puoli. Niin jollain teistä on esimerkiksi voinut olla outo olo, vaikka jostain ihmissuhteesta, jossa sä oot, parisuhteesta. Ja sä oot niinku hätääntynyt, miekkojen ritari, sauvojen ysi. Sä oot niinku ikään kuin joutunut jonkinlaiseen kaninkoloon sen asian kanssa, kun se on ollut niin kauheata. Se jokin on saanut sulle kamalan olon. Ilman syytä. Ilman, että sille on ollut syytä. Niin, että siellä sinussa on noussut jonkinlainen pelko. Devil. Siksi, että sä et esimerkiksi ole saanut vastaanottaa. Ja sä oot sen takia assosioinut sen niin, että se on jotakin pahaa. Ja tämä on saattanut ilmentyä siellä sulla millä tahansa tavalla. Tämä on näyttäytynyt jokaiselle eri tavalla. Niin jos sä oot kokenut jotain tämän tyyppistä, niin tiedä, että on kyse uudesta syklistä, uudesta energiasta. Ja joskus nämä uudet asiat voi saada meidät hämilleen. Ja nyt, jos sulla on tämän uuden kokemuksen kanssa sellainen olo, että sä haluaisit niin kuin piiloutua mieluummin sängyn alle, kuin jäädä sen kanssa olemaan. Sä haluaisit mieluummin lähteä, sä haluaisit mieluummin pistää pään pensaaseen, niin ota tämä asia, jonka äärellä sä olet ja joka on jollain lailla uutta sun elämässä. Ota se toiveikkaasti ja innolla vastaan. Ota se toiveikkaasti ja innolla vastaan. Muuta sitä, mitä sä teet. Muuta sitä, mikä on ollut tähän saakka sun vastareaktio, miekkojen ritari, siinä kohtaa, kun sinussa on noussut triggeri. Muuta sitä reaktiota. Devil ja miekkojen ritari kertoo mulle siitä, että nyt on kyse triggeristä, jostain haavasta, jostain reaktiivisuudesta, miekkojen ritari. Eli muuta sitä reaktiota. Sanotaan vaikka näin. Esimerkiksi. Jos sä et vaikka kuule jostain ihmisestä muutamaan päivään, jos joku ei vaikka soita sulle, jos sä et kuule mitään siitä työstä siinä ajassa, jossa sä olisit odottanut siitä kuulevasi, jos on työjutusta kyse, niin se mitä nyt tee, niin pysy fokusoituneena. Ole fokusoitunut
Eli älä lähde esimerkiksi hyppimään tasajalkaa, älä lähde tekemään hätiköityjä tekoja, älä lähde tekemään hätiköityjä päätöksiä, älä lähde olettamaan pahinta. Koska mä näen, että täällä on meneillään jotain muuta. Asiat ei ole niin kuin miltä ne näyttää. Täällä on meneillään jotain muuta. Siihen on syy, miksi sä et saa sitä puhelua takaisin. Tai siihen on syy, miksi se konflikti nyt on siinä. Tai siihen on syy, miksi sä et kuule siitä ihmisestä. Ja mulla on sellainen olo, että se syy on hyvä. Se on jotakin hyvää sinuun liittyen. Koskien sitä, kuinka se niinku liittyy sinuun. Esimerkiksi se työtilanne. Jos on työtilanteesta kyse, niin vau, sä oot todella tehnyt vaikka heihin vaikutuksen. Ja he haluaa käydä läpi sitä asiaa. Tai ehkä siellä on joitain muita tapoja, joilla he voi sittenkin ottaa sut mukaan siihen firmaan tai yritykseen tai työhön. Sellaisia tapoja, jotka olisikin itse asiassa nimenomaan parempia sulle. Eli anna, oli tämä tilanne sulla mikä tahansa, niin anna ihmisille mahdollisuus tehdä se. Käydä se läpi. Pyyteetön rakkaus, anna mahdollisuus ihmisille käydä se läpi. Tai sitten, jos sä et vaikka kuule siitä ihmisestä pariin päivään, ja sä automaattisesti oletat, että se tarkoittaakin jotain huonoa, niin lopeta sellainen ajattelu. Siellä on joku sisäinen konflikti. Koska siellä on tekeillä jotain, mikä todella niin kuin muuttaa asioita. Ja nimenomaan niin, että ne muuttuu sun kannalta paremmiksi. Tämä tulee tuntumaan erilaiselta. Ja sun täytyy siirtyä pois siitä, että sä automaattisesti oletat asioita. Nyt täällä on sellainen joku ehkä jollain niin kuin traumapohjainen tai joku haava siellä, jotain tämän tyyppistä. Et älä automaattisesti oleta asioita, koska se ei ole hyvä asia. Tässä on kyse odotuksista. Mulla on sellainen olo, että jonkun teistä reaktio asioihin, jotka ei meekään niin kuin hän on odottanut, että ne menee. Jonkun reaktio on se, että siellä halutaan juosta karkuun. Ja mulla on sellainen olo, että se tekee asioista vaikeampia. Se tekee asioista monimutkaisempia. Energeettisesti. Tai jos sä vaikka siitä triggeristä, mikä siellä syntyy, sanot, että nyt mä haluun eron, niin se tekee asioista vaan vaikeampia. Eli älä reagoi sillä tavalla. Jotain tämän tyyppistä tässä on. Se tekee niinku asioista monimutkaisempi, jos sä reagoit nyt tällä tavalla energeettisesti. Eli pyri siihen, että sä pystyt seisomaan vakaasti, fokusoituneesti, tietämään, että sä oot suojeltu, huomioimaan sen, että siellä on monesta muustakin jutusta kyse. Eli astu sen sun triggerin yläpuolelle, johtajatar. Tää on niin nyt tämä oma voima ja tämän leijonaportin energia. Se on. Astu sen sun triggerin yläpuolelle.
Seiso vakaasti, seiso fokusoituneesti. Tiedä, että sä oot suojeltu. Huomioi se, että siellä on monesta muustakin jutusta kyse. Sen sijaan, että se sun reaktio olisi se, että apua, nyt tää on jotain pahaa, niin näe se triggeri niin, että ahaa, tää on jotakin, mitä mun pitäisi työstää. Eli me ei vielä tiedetä, mikä se tarina kaiken sen takana nyt on. Joten älä ota sitä niin kuin vaan automaattisesti niin, että se on niin kuin sun vanhoihin kokemuksiin perustuen. Että se on niin kuin sä luulet. Ja että se on joku juttu. Niin kuin jotain sellaista, mitä sä et sun elämään halua esimerkiksi automaattisesti. Joku teistä kääntää jotakin oikeasti positiivista joksikin negatiiviseksi. Älä ihmeessä tee sitä. Eli laske alas se jokin, mikä tekee nyt siitä asiasta sulle vaikeampaa. Laske alas se sun, jollain siellä on suojapanssari, jollain siellä on ollut traumoja, joku haava, jonka takia siellä nousee valtavat puolustusreaktiot, suojaukset nousee, joku oma suojamekanismi. Se voi olla jotain vihaa jopa, raivoa, ärtymystä, joku reaktiivinen tapa. Laske alas se. Se jokin, mikä tekee nyt siitä asiasta sulle vaikeampaa. Okei, mä lakkaan tekemästä asioita, jotka tekee asioista minulle vaikeampia. Ja mä aion myös manifestoida ja luoda, koska mä oon luojatar, positiivisuuden paikasta käsin. Positiivisuudesta käsin. Mä aion olettaa niin, että mihin tahansa tilanteeseen minä astun, mihin tahansa uuteen minä nyt astun, koska me ollaan tässä nyt uudella polulla. Tämä on uusi tietoisuuden taso, uusi tiedostamisen taso. Ja mä aion ylistää sitä. Mä aion juhlistaa sitä. Mä aion uskoa, että se on oikeasti totta. Tämä on ihanaa ja tämä on hauskaa ja mä rakastan. Sanotaan vaikka se näin. Sen sijaan, että sä meet johonkin tapahtumaan esimerkiksi, josta sä et tunne ketään, johon sä meet yksin, niin että sä et tunne sieltä ketään, niin sen sijaan, että sä automaattisesti olettaisit, että se tulee olemaan ihan kauheeta, niin ei. Se tulee olemaan ihan mielettömän siistiä. Just siksi, kun sä meet sinne yksin. Tämä trauma, tämä triggeri, tämä reaktiivisuus, tämä voi olla myös jotain sen tyyppistä, että sä saatat kohdata jonkun, joka muistuttaa sua jostakusta, jonka sä oot kohdannut joskus aiemmin. Muista, että hän ei ole se. Hän ei ole se, joka oli aiemmin. Energeettisesti sä saatat tuntea ja kokea sen samantyyppisen laadun, jonkin yhtenevyyden. Eli siellä nousee ihan selkeästi jotain vastaavuutta menneisyyteen. Jotain samantyyppistä. Ja sä torjut sen aivan totaalisesti. Koska sulla on tää voima käytössä.
En astu siihen samaan enää. En triggeröidy siitä enää. Sä tuut tietoiseksi siitä, hirtetty. Täällä on rakastavaiset. Täällä käydään teidän haavoja, teidän traumoja, teidän parisuhteen varjoa läpi. Ja tämä teidän yhteneväisyys täällä näkyy. Maljojen kuningatar, maljojen kuningas. Samaa maata. Sydämessä rakkaudessa oleva maljojen elementti. Tämän rakastavampaa, enemmän linjassa olevaa paria. Voisi sanoa, ettei tarotpakasta löydy. Mut sä tuut täällä tietoiseksi siitä. Ja sen takia meillä on tää uusi sykli. Ja sen takia meillä on myös oppiläksynä se, että tää on uusi sykli. Tää ei ole enää se vanha. Sä tuut tietoiseksi siitä, että tää ihminen, tän ihmisen käyttäytyminen on nyt jollain lailla samantyyppistä kuin mun menneisyydessä, mun vaikka eksällä oli, tai just sitä samaa, mitä mun silloisella parhaalla ystävällä oli aina tapana tehdä ennen kuin meidän tiet erkani, tai jotain sen tyyppistä. Eli tule siihen tilanteeseen uudenlaisesta kokemuksesta käsin, sen tyyppisesti, että okei, toi on jotain, mitä mä oon aiemmin kokenut, ja sitä värittää jokin asia mun menneisyydestä. Joten mä oon viisastunut. Mä oon viisastunut tässä asiassa. Mä aion nyt toimia viisaasti, mä aion toimia fiksusti. Eli jos sä huomaat jonkin tietynlaista käyttäytymistä, sellaista, joka saa sun olon ei niin hyväksi, niin se ei saa sua enää. Älä anna sen viedä sua toimimaan samoin kuin ennen. Kun sä huomaat, että jotain sellaista sus nousee, niin käytä se hyväksi. Käytä se triggeri tai vastaava informaation. Käytä se informaation. Joo. Jos mä vaikka kohtaan ihmisen, joka on vaikka playeri, niin sanotusti, joku, joka kohtelee sua vaikka väärin, tai jos joku ei ole valmis antamaan sulle, vaan haluaa vaan itse saada, niin okei, asia selvä. Mä huomioin tämän asian. Mä tuun siitä tietoiseksi. Kappas vaan, niinpä. Tällaistakin on. Ja piste. Enkä mä aio sijoittaa mun aikaa ja energiaa siihen, enkä tähän ihmiseen. Mutta mä en myöskään aio tehdä sitä samaa kuin mitä mä ennen oon tehnyt. Ne käyttäytymismallit, jotka minussa on automaattisesti nousseet tällaisen kohtaamisen myötä, jotka on noussut tiedostamattomasti, niin minä en enää toimi. Mä oon voima. Mä oon johtajatar. Mä oon luojatar. Ja mulle on tää maljojen kolmonen tulossa. Mulle on tää maljojen kuningatar ja maljojen kuningas tulossa. Se voi olla ihan uusi mahdollisuus. Ihan uusi tarjous myös. Rakkauden tarjous ja mahdollisuus. Se voi olla sitäkin. Ja joo, jonkinlainen kyky mulla on tässä luojattarena
luoda. Ja sen mun kyvyn avulla mä aion luoda mun tulevaisuuden. Mä hankkiudun eroon kaikesta sellaisesta ja mä liikun silti eteenpäin. Mä liikun eteenpäin kohti uutta. Mulla on sellainen olo, että sulla on suuri keskustelu tulossa maailmankaikkeuden kanssa koskien sitä, mitä sä haluat nyt luoda. Maailmankaikkeus sanoo, sä oot uudella polulla, joten mitä sä haluat? Oo selkeä. Oo selkeä. Ole siis selkeä. Tämä voimakas leijonan energia on nimenomaan, tämä on luovaa ongelman selvitystä. Sitä, että me pystytään niin kuin luovalla tavalla selvittämään meidän asiat. Ole luova, pidä hauskaa, nauti. Nauti tästä ilosta, sitä leijona on. Ja tee itsellesi selväksi se, mistä sä oikeasti unelmoit. Niin kuin oikeasti, oikeasti. Ei vaan niin, että no, tää on sitä, koska mä en saa parempaa. Vaan mistä sä oikeasti unelmoit. Maailmankaikkeus vastaa siihen sun toiveeseen ja energiaan siltä tasolta, jossa se sinun taikuutesi elää. Maailmankaikkeus vastaa siihen sun toiveeseen, sun kohtalon pyörä. Ja se vastaa sun toiveeseen ja energiaan, niin siltä tasolta, jossa se sinun taikuus on, sillä niin kun se vastaa, maailmankaikkeus vastaa kuinka tahansa paljon taikuutta sä haluat sun elämään luoda. Sillä samalla tasolla maailmankaikkeus sulle vastaa. Eli älä pelaa niin kuin varman päälle niin sanotusti. Ja mä näen sen, että joku teistä pyytää täällä elämänsä rakkautta. Sitä tämä energia todella on. The love of your life. Elämän kumppania. Jotakuta, jonka kanssa sä voit rakentaa sun elämän. Sun tulevaisuuden. Ja tämä ihminen näyttää olevan lähdössä pois jostain toisesta suhteesta, toisesta liitosta. Sä toivot ja pyydät sitä, että tämä ihminen lähestyisi sinua, ja hän lähestyy. Ja mulla on sellainen olo, että tämä on tosi selkeätä. Todella selkeätä ja kirkasta. Ei epäilyksiä, ei epäröintejä. Koskien sitä, mitä sinä haluat elämässäsi luoda. Eli tämä leijonaportti, tämä on taianomainen. Ja sinä käytät sun... Tai sanotaan se näin. Sinun on aika käyttää sinun luomisen kykyäsi luodaksesi sellaisen elämän, jota sinä haluat luoda. Ja sinä olet suojeltu. Sinä olet juhlistettu. Ja tämä ei ole jotakin, mikä on tärkeää, vaan sulle. Tämä, mitä sä haluat luoda. Tämä on jotain, mikä palvelee koko kollektiivia. Se, että te kaksi olette samalla polulla. Te jollain lailla palvelette yhdessä kollektiivia. Isolla tavalla. Joten lopeta se varman päälle pelaaminen.
Lopeta sen kertominen itselle, ettei tällaista voi tapahtua sulle, ettei tämä voisi mukaan olla totta. Eli nyt on aika ajatella isosti ja pysyä fokusoituneena. Ja jos siellä nousee jonkinlaisia haavoja koskien sun tulevaisuutta ja luomisen kykyä, niin tee niin, että kuuntele sitä. Jos sä sanot niin yksinkertaisesti, että tämä on juurikin sitä, mitä minä haluan. Kokeile. Tämä on juurikin sitä, mitä mä haluan. Tällainen ja tällainen suhde. Esimerkiksi parisuhde. Niin mitä se sussa herättää? Mitä se nostaa? Tuleeko sulle sellainen olo, että no, ei toi tuu koskaan tapahtumaan? Se tulee silloin jostain, jostakin. Se on niin kuin istutettu sinuun joskus. Eli tämä aika on nyt niin kuin tämän siemenen ylöskaivamista, mikä on joskus sinuun istutettu. Koska sulla on tämä luojattaren tai luojan luomiskyky. Se on sun hallussa. Ja maailmankaikkeus haluaa, että sä teet jotain suurta. Ja nyt mä en ole ihan varma, pääsenkö mä ylihuomenna tekemään tulkintaa. Meillä on täällä ohjelmaa sen verran paljon. Että jos mua ei perjantaina näy, niin älkää ihmetelkö. Sit mä oon tulos viimeistään tänne maanantaina. Mutta me mennään joka tapauksessa nyt tonne laajennettuun jatkamaan tätä tulkintaa niiden kanssa, joilla tää nyt resonoi. Eli mä näen täältä sen, että jollain teistä on ollut meneillään niin kuin kolmannen osapuolen juttu. Sä oot jättämässä tai sä olet jättänyt taaksesi jonkun, joka on tuottanut paljon draamaa sun elämään. Se vei sulta ihan valtavasti voimia. Sauvojen ysi. Niin jos se resonoi, niin nähdään laajennetussa tulkinnassa. Sä saat täällä jollain lailla, tää on sun vanha tapa nähdä rakkaus ja täällä on sun uusi tapa nähdä rakkaus. Se on meillä meidän laajennetun aiheena. Nähdään siellä ja teidän kaikkien muiden kanssa, niin nähdään viimeistään ensi viikolla, ehkä jo perjantaina, mutta ihan valtava rakkaita terveisiä täältä. Täältä ihanasta Lapista. Ehkä mä laitan jotain videoa tänne perjantaina ainakin, missä mä meen. Jotain luontokuvaa, jotain teille, jos mä en pääse tulkintaa perjantai-aamuna tekemään. Mutta joka tapauksessa ollaan kuulolla. Ihan valtavasti rakkautta teille. Huikeeta leijonaportin aikaa. Ihanaa leijonaportin aikaa. Te ootte mielessä ja sydämessä ja tosi rakkaita. Ollaan kuulolla. Nähdään laajennetussa. Ja kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana rakas valo, siitä, että sinä olet siellä. Moikka!